nyt tehdään taas pitkästä aikaa vähän skootterihommia ja mä ajattelin näyttää teille, että mitenkä tämmöisen skootterin toisiohihnapyörän eli kytkinasetelman voimansiirtolautasen voi korjailla. Eli monestihan näissä tulee se ongelma, että tuolta ne O-renkaat menee ja sen jälkeen niin rasvaa on sitten joka paikka täynnä. Ja aika moni tuntuu siinä vaiheessa niin ostavan kokonaan uudet lautaset, mutta nämä pystyy kyllä myös huoltamaan. Ihan ensimmäisenä niin tuossa on tommonen holkki. Toivottavasti näkyy. Saadaan se irti ihan tosta vaan vetämällä. Tää on joskus aika tiukassa. Noin. Ja tuo oikeastaan sitten nähdäänkin jo tommoset pinnit, joita on 4 kappaletta, jotka taas sitten ohjaa noiden lautasten liikkeen. Ja nyt että saadaan tää koko roska purettua, niin noi pinnit täytyy tosta ottaa pois ja mä kaivan tuolta jotkut pienet pihdit. Eli nää lähtee täältä ihan näin vetämällä. Noin. Ja nyt kun on saatu sieltä pois, niin lautaset irtoaa toisistaan näin. Seuraava tehtävä, mitä tehdään, niin putsataan noi pinnat. Jes, eli pinnat alkaa olemaan nyt putsattu. No, mitäkö näistä sitten tarkistetaan, niin tietysti ihan ensin noiden lautaspintojen kuluneisuus sinänsä, eli katsotaan löytyykö näistä isoja koloja, naarmuja, painaumia. Monesti sitten ajan kanssa niin se hihna kyllä hinkkaa noihin jäljet. Ja näitä pintoja voi pikkasen kevyesti hioa, eli voi käyttää vaikkapa 400 vesihiomapaperia ja sillä vetää ja sitten sen jälkeen vielä vähän jollakin hienommalla, vaikka 800 loppuun. Saa isompia pois ja toki jos ne pinnat rupeaa olemaan oikein sellailla niin kuin kuopalla, niin sitten ei mitään muuta kuin uusia lautasia. Toinen asia, mitä katsotaan, niin laakereiden kunto, eli tuollahan nyt on toi neulalaakeri. Tuntuu pyörivän edelleen ihan mainiosti. Ja sitten tuolla toisella puolella on toi tavallinen. Pyörii myös hyvin. Ja monestihan noiden laakereiden kunnon kyllä kuulee ihan korvalla siinä vaiheessa, kun skootterin ottaa ylös ja takarengasta pyörittää ja sieltä kuuluu hirveä rohina, niin silloin kannattaa tietysti tsekata sitten noin ensimmäisenä. Sitten seuraavaksi, niin ennen kuin laitetaan tonne uudet rasvat, niin tässä on itse asiassa 4 erillistä tiivistettä. Eli tuossa on öljyrenkaat sekä päällä että tuolla alla, jotka uusitaan tarvittaessa. Eli lähtee ihan nostamalla irti. Noin. Ja vastaavasti sitten tältä puolelta. Noin. Ja sitten tuolta löytyy vielä niin 2 tuommoista O-rengasta, jotka on tossa noin. Ensimmäinen. Ja sitten tuolta alhaalta toinen. Ja näiden O-renkaiden osalta niin kannattaa huomata, että monesti tämä alempi niin se on isomman kokoinen. Puhdistetaan vähän vielä lisää ja katsotaan sitten tarkemmin. No, mitenkä sitten aloitetaan kokoaminen, niin ihan ensimmäisenä noista öljytiivisten renkaista. Eli laitetaan toinen tohon ja sitten toinen tonne pohjaan. Ja nyt sitten se, että minkälaista rasvaa tässä käytetään, niin tämä on ensinnäkin Piaggiosta tämä voimansiirtolautanen ja Piaggio antaa suositukseksi käyttää NLGI 3 luokan
litiumsaippua rasvaa. Ja jos teille ei ole noin NLGI-luokitukset tuttuja, niin mitä isompi numero, niin sitä jäykempää rasvaa, eli olkaa tarkkana, mitä laitatte sinne, jotta se ei ole liian ohutta. Ja otetaan tuolta vähän rasvaa. Pistetään vähän tonne uraan, noin. Kun laitetaan vähän tonne rasvaa tonne uraan, niin se auttaa, että saadaan toi öljyrengas mukavasti painettua sinne takaisin. Ja tää menee ihan tällä lailla kädellä, eli ei tarvitse käyttää mitään lyöntivälineitä. Sitten toi toinen puoli, eli vastaavasti niin sinne voi laittaa vähäsen valmiiksi tosta rasvaa. Ja sen jälkeen sitten painetaan ihan käsin toi tonne paikalle. Kun nuo öljytiivisterenkaat on hyvin tuolla urissaan, niin sitten seuraavaksi laitetaan noin O-renkaat, eli se isompi menee nyt tonne alas. Noin, ja sitten toi pienempi niin tonne ylös. Yes. Nyt kun ollaan päästy näin pitkälle, niin seuraavaksi niin levitellään toi pinta kevyesti tuolla samalla litiumpohjaisella rasvalla. Ja tässä tosiaan ei nyt tarvi millään lailla liioitella. Ja sen jälkeen sitten painetaan toi tuohon varovasti. Noin. Sitten seuraavaksi niin laitetaan noi tapit tonne, eli katsotaan, että saadaan noi reijät sillä lailla nätisti vaikkapa tuohon aika keskelle noin, niin silloin niihin on ne helppo saada. Ja jokaiseen tommoseen reikään niin kannattaa laittaa tässä välissä jo niin pieni nokare litiumrasvaa. Silloin ne jää sinne mukavasti kiinni, kun ne sinne painetaan. Noin. Yes. Ja sitten seuraavaksi levitetään rasvaa näiden kahden öljyrenkaan väliselle alueelle ja sitä laitetaan nyt sen verran, että käytännössä tämä ura, missä toi tappi liikkuu, niin se täyttyy kokonaan tosta rasvasta. Ois mulle nyt huonot työhanskat. Näillä ei tee kyllä yhtään mitään tässä hommassa. Käytämme ihan sormenpäät ilman mitään hanskaa. Ostin just semmosen paketin semmosia mustia nitriittikumihanskoja ja ei siinä mitään muuta, mutta kun mulla ei mitään hajua, missä se paketti on. Ja nyt kun noi urat on täytetty, niin sit vedetään tästä kaikki toi ylimääräinen rasva pois. Ja sen jälkeen sitten painetaan toi holkki siihen nätisti takaisin. Ja nyt sitten tässä vaiheessa niin on tärkeää se, että jos sieltä pursuaa vähäkään sitä rasvaa, niin kaikki pyyhitään pois. Ja sit mä oon ite tykännyt tehdä niin, että mä kastelen bräkkeleenillä vähän paperia tai rätin. Noin.
Ja pyyhin myös nämä lautaset. Ja nyt sitten niin ennen kuin asennetaan, niin laitetaan vielä niin tonne neulalaakerille niin sama NLGI 3 litiumirasva. Eli pyöräytetään ihan näin. Se olisi siinä valmiina odottamaan kiinni menoa. Hei, tää oli tällä kertaa tämmönen vähän lyhkäisempi video ja toivottavasti nyt jollekin oli jotain hyötyä tästäkin, eli jos joku miettii, että voiko näitä kytkinasetelman lautasia itse huoltaa, niin kyllä voi. Et tosiaan se yleisin ongelma on se, että siellä tiiviste pettää ja sen jälkeen se rasva sitten leviää pitkin sinne variaattoria, eli hyvin helppo korjata kyseinen ongelma hommaamalla sitten vaan uudet öljyrenkaat ja uudet O-renkaat. Hei, mä kiitän oikein paljon kaikkia tämän videon katsojia ja mä olin Sam Payne ja pistä kanava seurantaa, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ei mitään, seuraavaa videoa. Moi moi!